Moi, mun nimi on Hanne, mä oon mukana preppaamossa ja mä teen täällä valoteknikon hommia. Mä hain preppaamoon sen takia, että mun piti terveydellisistä syistä jättää 2 edellistä ammattia ja piti sitten etsiä uusi ammatti itselle, ja mä huomasin kaupungilla mainoksen preppaamosta ja mun yksi tuttu oli hakenut preppaamoon ja kuulin siltä positiivista kokemusta tästä, että sen takia päätin hakea. Mä oon tehnyt tosi paljon bändivalaistuksia nyt täällä Rytmikorjaamolla, että mun ensimmäinen oli Kaamos Metal-festivaali, sitten mä oon tehnyt Entombedille valot, mä tein kanssa Lukakselle tos ihan vastikään valot. Mä oon Varttipaarissa ollut kans jonkun verran bändivalaistuksia tekemässä ja sitten mä olin siellä Purleski-illassa tekemässä tanssivalaistusta niille. Mä oon kanssa tehnyt muutamia tilavalaisuja, että Taideyliopiston kuppilaan tehtiin valot ja Hukkatilaan kanssa asennettiin valoja ja nyt mulla sitten seuraava tämmönen iso projekti on, että tehdään kaupunginteatterille tämmöiseen ikivihreään esitykseen valot, että mä sitten hoidan sen valoajot siellä esityksen aikana ja mä oon kanssa tehnyt jonkun verran noita roudaushommia esimerkiksi Sannille ja Cheekille. No, onhan tää työ tosi raskasta, mutta mä tykkään valoteknikon hommista sen takia, että tässä on sitä teknillistä puolta, sitten tässä on kumminkin sitä ruumiillista työtä, mutta vaaditaan myös taiteellista silmää. Ja valoteknikkona sä voit tehdä paljon erilaista hommaa, että se ei rajoitu pelkästään bändivalaistuksiin, että sä voit tehdä arkkitehtuurivalaistusta, sisustusvalaistusta, sä voit tehdä teatterivalaistusta, että sen takia mä tykkään tästä hommasta.